Huomenna Lahti. Nordic Travel Series Falling Leaves. Henki alkanut. 20 minuuttia ajettu. Kävi ostaa K-Marketista pulla. Joo, näin muuta. Kävin tuossa Tampereen Seven Bikesista hakemassa noi kiakot huollosta. Ne oli ottanut vähän itteensä tuo Red Bull Tour of Vikingsista, mistä on muuten meidän kanavalla aikaisempi video käy kattoo, jos et ole vielä kerennyt sitä katsomaan. Piti saada ne kiakot kuntoon nyt viikonlopuksi, kun lauantaina on Lahdessa Nordic Travel Seriesin viimeinen kisakilpailu Lahti Falling Leaves. Nyt pitäisi olla suorat ja pinnat kireellä ja pystyy ajamaan niin. Ja pyörässähän taas on näitä pikkukikkoja käytössä. Siellä on plugit laitettu matkaan mukaan. Ne kulkee siinä näppärästi tuolla. Tosi näppärässä paikassa. Ei näy mihinkään. Siellä on siis ketjulinkki teipin alla sitä hetkeä varten, jos ketju napsahtaa poikki ja sitten pitää alkaa korjailemaan. Se kulkee siellä mittarin takana piilossa. Ja jos joku miettii, tää rengas 33 mm leveänä ei ole välttämättä mikään paras vaihtoehto, kun odotettavissa sadetta ja kuraa. Mut näin pitää mennä, kun ei muitakaan ole. Eikä tonne paljon leveämpää kyllä sais mahtumaan tuon maantiepyörään. Pieni aamupyörittely tähän perjantaille. Ihan kevyt tunti, ehkä 1 komi. Sitten huomenna aikaisin aamun startti Lahteen. Palataan sieltä. Numerot on haettu. Siinä näkyy maalikaari. Tässä on nyt tunnin verran aikaa kisaa. Ollaan Pajulahdessa. Tällä hetkellä keli vielä näyttää ihan asialliselta, mutta oli vähän nihkeet ennustetta. Täytyy toivoa, että pysyy mahdollisimman hyvänä tää keli tässä. Vaikuttaa, että tänään on kisassa. Tuli se komea etuauto. No, se hyvä kelihän muuttui tästä aika äkkiä. Pikku sadetta. Paljon tässä on lähtöaikaa? Tässä on lähtöaikaa 20 minuuttia. Sieltä viimeiset eväät taskuun ja se on kohta meno. Ei hyvältä näytä. Tosiaan tämmönen lelu saatiin lainaa. Saa nähdä, että minkälaiset matskua tuolla saa, jo ennen tullut käytetty. Jengi alkaa kokoontua. Puoleen hintaa. Vanhentuneet GL. No niin, Nordic Travel Series Ambassador Jesper Lindahl. Kootut selitykset tähän päivän tapahtumaan kautta kilpailuun. En ole sievannut jalkoja. Eturengas vuotaa. Numerolappu on tällainen epäaerosti. Not race ready. No. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tuo kisan alku lähdettiin sitten auton perässä saattoajana, kunnes ekalla hiekkatiellä alkoi vapaa vauhti. Tuossa näkyykin Jesper iski heti ekan iskun, jonka jälkeen sitten piakkoin Antti Jussi kanssa iski. Ja Antti Jussi sai siihen pienen raon, oli siinä näköetäisyydellä. Ei päässyt ikinä kovin kauas, kun iskuja tuli takana kanssa porukasta. Sitten itse vedin tuossa tunnin kohdalla ekan geelin naamariin. Koitin kanssa sit laittaa tuuliliiviä pois päältä, mutta täytyy laittaa säkkiä vaan johonkin tuohon paidan alle, kun tuli just samalla hetkellä, niin kuin näkyy videossa, vasemmalta Joonas Henttala iski ja piti sit sitä lähteä seuraamaan siitä täysin pikku ylämäkeen, niin ei kerennyt oikein asetella sitä kunnolla. Siinä Antti Jussi näköetäisyydellä, mutta sitten näkyykin tien vasemmasta laidasta Rico Övermark iskee just kun itse keulilla on vaikea siitä vastata keulapaikalta. Tämän jälkeen porukassa tuli ihan pieni suvantovaihe, jonka mä hyödynsin ja heitin sen tuuliliivin parempaan paikkaan tonne paidalle niskaan, missä oli hyvä olla. Ja sitten sieltä tulikin uutta isku. Porukka koitti saada vielä siitä kiinni Antti Jussi ja Rikuu, mutta sitten meidän veto vähän hölläsi siitä. Ja sitten tässä näkyykin, että kisan puolivälipaikkeilla alkoi tulemaan vettä taivaalta.
Ajettiin porukalla ihan suht hyvää vauhtia ja niiden ero ei ikinä kasvanut ihan hirveän isoksi. Tässä sitten näkyy kofeiinisotti, vetästään se naamariin siinä 2 tunnin kohdalla. Se siitä tehokkaasti vedettiin ja vauhista ja jatkettiin ajoa. Ja tietenkin laitettiin takas taskuun. Ja sitten tässä näkyy itse asiassa, oltiin takaporukasta irrottauduttu minä, Kanasen Kimmo, Aksel Rantanen, Joonas Henttala ja Mikael Turunen, joista 3 viimeistä oli itse asiassa päässyt vähän aikaisemmin irti, mutta sitten minä ja Kimmo ajettiin 200 ja muodostettiin tästä sitten Rikua ja Antti Jussia takaa ajava 5 hengen pieni ryhmä. Ja tää mun ja Kimmon irtaantuminen siitä muusta isommasta ryhmästä tapahtui sopivasti siinä ekalla segmenttihaasteella, joka sitten johti siihen, että mulla tuli suhteellisen selkeästi nopein aika sille ekalle haastesegmentille. Tässä sitten näkyy aika erikoinen tilanne, kun ollaan saamassa just Rikua ja Antti Jussia kiinni ja sitten se Riku ja Antti Jussiin kaventunut rako hävisi lopullisesti, kun ne joutui siinä edellä vähän himmaamaan, kun oli kapealla metsätiellä tommonen kuvassakin näkyvä iso traktori jäänyt siihen eteen ja sitten meitä oli siinä 7. Loppulenkkiä kohden toi sade alkoikin tosi kovaksi yltymään ja tässä näkyykin, että kura lentää ja alkoi noi hiekkatiet olemaan tosi mutasia ja liejusia. Eikä meinannut oikein enää nähdä eteensäkään, kun oli lasit ja silmät ihan kurassa. Noin 33 milliset renkaat ei ollut ehkä paras vaihtoehto, varsinkin kun oli toi Terreno Dry-malli alla. Yllättävän hyvin siellä kuitenkin selvittiin, että ei tullut mitään ongelmia loppupeleissä. Reitti oli teknisesti aika helppo, mutta toki toi sade mutkissa ja muualla teki siitä mielenkiintoisen. Ja vaikka tuota linssiä me yritti pyyhkiä tuossa parhaansa mukaan, niin kuin tässä näkyy, kyllä se aika äkkiä taas tuli kuraseksi se linssi sen jälkeen, kun oli sitä pyyhkässä. Ja lasejakin sai yhtä lailla pyyhkiä, että niistäkin näki jotain eteensä. Silloin tällöin sai pyyhkästä. Ja niin kuin voitte arvata, sitä hiekkaahan oli sit ihan joka paikassa, oli ajovaatteiden läpi puskenut se hiekka ja sitä oli pyörässä joka kolkassa. Ajomittarin nappulat oli täynnä. Ja sitten kun oli päässyt kotiin, niin huomasi, että kun ketju oli kuivunut, vaikka se oli huhtassut siinä kisapaikalla, niin se oli päässyt siinä kuivuessa aika hyvin ruosteeseen, mutta sitten kun se näkee siitä pesäsuudesta ja heitti öljyt, niin se oli hyvä taas. Ja tässä näkyy, näitä lätäköitä oli siis alkanut kertymään koko loppumatkalle. Mentiin tämmöistä kuntobaanaa, missä sitten vettä oli aika paljon, mutta siinä toisaalta ei enää hirveästi tuntenut, kun oltiin siinä jo reilun tunnin verran menty sateessa, niin se ei enää hirveästi painanut, että kastuko vähän lisää. Ja tässä näkyy sitten tällaiset pikkusekoilut, kun reittiä tosiaan piti seurata siitä mittarin näytöltä, mihin se kulki. Ja sehän oli tietenkin ihan kurassa se näyttö, niin vähän piti ihmetellä, mihin päin piti mennä, mutta loppupeleissä päästiin kuitenkin ihan suhteellisen sutjakasti maaliin siitä, että ei ollut sen kummempia ongelmia sen suhteen. Ja lopuksihan sitten ennen viimeistä segmenttihaastetta Riku ja Antti Jussi olikin sitten taas karannut siitä. Itsellä oli pieni heikko hetki, kun Antti Jussi iski sen töppyrään ja sitten Riku jaksoi seurata, mutta me muut 5 siitä sitten jäätiin vauhdista. Ja ne sitten siitä ajokin maaliin saakka kaksistaan. Sitten me ajeltiin aika sopusoinnussa siinä 5 hengen porukassa maaliin saakka. Loppumatka siinä Riku ja Antti Jussin perässä vuorovetoa. Tässä sitten näkyy ehkä teknisen paikka, eli todellakin ei ollut tekninen reitti. Tämmönen liejunen pikkupolku ihan reitin lopussa, missä sitten vähän nurtsin kautta sai parempaa pitoa kuin siitä liejuiselta polun pohjalta. Alettiin siinä siis olemaan tosiaan ihan reitin lopussa ja siitä meitsi zoomaskin vähän mittarin, että missä mennään. Tästä käännyttiinkin sitten Pajulahteen vievälle asfalttisuoralle ja mä sit siitä pienen kilpailuhenkisen nykäsyn koitin vielä loppuun, mutta se meni vähän ehkä sekoiluksi, kun meillä meni vähän ohi se, että miten se ihan maaliin tulo olisi kuulunut mennä. Ei nähty oikein kunnolla niitä reittiopasteita ja varmaan alkoi vippaamaan päässäkin jo sen verran, tossa oli sen verran ajettu, niin sit se loppu meni vähän ihmetellessä ja tässä sitten vielä loppusuoralla Akselin kanssa vähän kirittiin ja mä sit tulin sit 3, vaikka ei mitään tuloksia oo ajanottua, niin 3. tulin maalikaarasta läpi. Viikko on ollut. Laitetaan testiin jo tuihkulle ja pyörän pesu. Vähän pesee, jalkoja, kenkiä, pyörää. 140 kilsaa takana ja Jesperikin näyttää siltä, että ei ole ihan maaliasta päästy.
kudasta niinku näkyy tästä. Eikä puolet päästiin kyllä kuivan aika lailla. Ihan hyvä säkä, mutta nyt pesästä saa pyörättää ja mennään saunaan. Eli käytiin saunassa, pesästiin pyörät tosta Akselin kanssa ja katsotaan jos löydetään AJ vielä tuolta jostain ja käydään nyt syömässä tuossa Pajulahdessa ja varmaan sitten painutaan pikkuhiljaa kotia kohti. Vaikuttaa siltä, että meikäläinen sai napattua 2 niistä 3 päivän segmenttihaasteista. Toki virallisia tuloksia odotellaan vielä, mutta mä oon ihan hyvillä odotuksia niiden suhteen. Kotimatkalla saatiin Nordic Gravel Seriesin Falling Leaves Lahti ajettua. Kisahan ei siis ollut virallisesti kisa itsessään, se oli enemmänkin kuntotapahtuma. Kylläkin sinne nyt me kisakuskit ilmaannuttiin paikalle ja ajettiin se ihan kisana. Ja vaikka ei nyt ajonuttua vissiin ollutkaan kokonaisjuttuun, niin Antti Jussi pääsi maaliin ekana tai suoritti reitin nopeiten. Övermarkin Riku oli sitten Antti Jussin perässä hetken. Antti Jussi jälkeen maali. Olivat 200 siinä lopun. Mä tulin 3. maalivivan ylitte. Meitä oli siinä minä, Akseli, Kimmo, Joppe ja Turusen Mikke. Erotuttiin tosiaan siitä muusta porukasta siinä kisan ekalla 3. Tapahtuma oli 144 kilsaa siis kokonaisuutena ja kilpailullinen osuushan tuosta tapahtumasta oli 3 Strava-segmenttiä, jotka oli ajanotolla sitten siellä reitin varrella. Ekan segmentin aikana, kun minä ja Kanasen Kimmo hypättiin takana olevasta ryhmästä sitten siihen lopulliseen kärkiryhmään, missä oli sitten minä, Antti Jussi, Riku, Aksel, Kimmo, Turusen Mikke ja Joonas Henttala. Näyttäisi tällä hetkellä siltä, että alussa asti mulla olisi ainakin siihen ekaan segmenttiin ja sit varmaan tokaankin pohja-aika. Voi olla, että mä sitten voitin ne. Antti Jussi tai Riku hoiti sitten sen 3. segmentin, mikä oli ajanotolla. Sitten siitä Antti Jussi ja Riku tosiaan myöhemmin ertaantui. Onnetuksenahan kisaan oli se, että sataisi vettä koko päivän ja aamulla kun aikaisin heräsi tuosta Tampereelta lähti ajelemaan kohti Lahtea, niin vettä tulikin huolestuttavan paljon. Mut sitten päästiin kisapaikalle Pajulahteen, niin keli oli ihan lupaava. Ei siis satanut ollenkaan siihen kisaan ja lähdössä oli kiva keli. Kisa sitten starttasikin hyvässä kelissä. Ekat pari tuntia oli suhteellisen hyvä. Oli tietenkin määrävät tiet osittain, mutta ei satanut kova toikapuolisko vettä ja muuta oli. Kyllä sitä riitti. Kisan jälkeen huuhtastiin sit pyörät ja sitten alkoikin olla vähän kylmä, kun siis satoi vettä ja oltiin aika märkiä kisan jälkeen. Teki kyllä tosi hyvää päästä heti saunaan siihen. Pajulahden rantasauna käytiin siitä pikku löylyt heittämässä ennen kuin mentiin sit syömään aina hyvää Pajulahden urheiluopiston ravintolaa. Sieltä saatiin hyvät safkat. Oli jotenkin, kun oli vetänyt geelejä ja muuta sokeria siinä kisan aikana, niin ei oikein mennyt uppoa siinä, vaikka yritti mahdollisimman paljon syödäkin, kun kisahan on 4000 kiloa ja yli 4000 kaloria kuului siihen, niin koitti saada syötyä siinä palautuminen lähtis käyntiin. Ja matkahan oli 143-144 kilsaa, jotain siihen väliin. Aikaa siihen kuuluu semmonen pyöreästi 4 tuntia ja 10 minuuttia. Eli keskinopeus oli just siinä 3-5 pinnassa vähän alle. Eli tommoseksi reitiksi mutaseksi mun mielestä keskinopeus oli ihan suhteellisen hyvä siihen nähden. Keskitehossakin näkyy. Mulla oli tänään keskiteho 280 ja normalize-poweri sitten taisi olla 330 aika lailla. Et kyllä siellä sai tänään ihan ajaa. Kyllä se nyt tuntuu, että toi kisa oli ihan suhteellisen raju setti. Että vaikka tapahtuma ei virallisesti kilpailuokkaan, niin kyllä nyt tuntuu, että on ajettu. Kisan aikanahan mä söin siis pulloista 180-190 grammaa hiilaria, sitten pari pepeä ja 3 sissi betafuel-geeliä. Niin se teki semmosen reilu 400 grammaa hiilaria siihen kisaan, 4 tunnin kisaan. Eli suhteellisen mun mielestä onnistunut hiilaritankkaus kisan aikana ja sitten tietenkin 1 kofeiinisotti ja 1 sissin geeleistä oli kans kofeiini. Aamukahvia ja niiden voimiset saatiin ihan senkin puolesta hyvä. Käytiin sit vielä Topmanilta ottaa tohon vähän ekstra hiilaria, että jaksaa taas huomenna lähteä veivaan reeniin. Erityiset kiitokset vielä Nordic Gravel Seriesille, että pääsin kisaamaan. Oli hieno tapahtuma. Vaikka ei kisa nyt sinänsä ollutkaan, mutta saatiin kyllä kuitenkin kisanomainen veto siihen ja reitti oli kyllä hyvä. Toki toi sade vähän vaikutti siihen, että ei meinannut kyllä nähdä hirveästi eteenpäin ja meinasi olla välillä vähän mielenkiintoista ajaa siinä porukassa, kun ei ole meinannut oikein nähdä silmät ja ajolla siellä suhteellisen mudassa ja huurussa ja vedessä ja hiekassa, niin meinasi olla vähän tiukkaa sitten. Ja viikolla tosiaan huollossa oli, että kiekot kans pelas hyvin. Saatiin pinnat kiristeltyä ja ne nyt pysyi taas kasassa, että ei vipannut ja pinnat ei helissä. Vähän meinaa tosiaan olla energiat vähissä, vaikka siinä saikin hyvin syötyä kisan jälkeen ja meinaa silti vähän vippaa päässä. Onneksi on noit bussillinen hyvää siinä, niin päästään taas tästä palautumaan hyvin ja homma sitten jatkuu niin sanotusti taas huomisesta eteenpäin. Ja
ensi viikolla onkin sitten omalta osalta cyclocross-kauden aloitus. Anttius suuntaakin tässä seuraavaksi sitten gravelpyöräilyn EM-kisoihin Belgiaan, josta Anttiussa sitten matka jatkuukin graveli MM:ihin. Ite tosiaan sinne on lähdössä vähän turhan ehkä tyyrissetti itselle tällä hetkellä. Meitsi ajelee vähän noita Suomen cyclocross-kisoja ja ehkä jonkun maastopyöräkisankin tossa voisi käydä heittämässä. Reitti ja tapahtumahan oli kokonaisuudessaan tosi hieno, että kannattaa harkita sitten ensi vuonna näiden tapahtumien kisojen osallistumista itsekin, että tässä näytöllä näkyy nyt sitten Nordic Gravel Seriesin nettisivut ja alta löytyy myös linkki sit sinne Nordic Gravel Seriesin sivuille, että sieltä voi käydä katsomassa lisää infoa ja käykää ihmeessä tsekkaamassa. Eli kiitokset nyt katselusta ja laita vaikka kommenttia alle, että algoritmi tykkää, niin saadaan tätä kanavaa taas sitten yhä paremmin esille ja pistähän kanavalle tykkäystä ja tilausta ja niin edelleen, mitä näitä nyt on. Ja ei muuta, että meitä kiittää katselusta ja palataan taas asioihin.